Katon nyt totakin. Tanja, ihme kun eivät hautajaiskaan vielä ostaneet. Vaikka sehän noissa uusissa pervoissa on, että ne kiinnostaa varkaitakin enemmän. Kun vanhan kottero voi jättää viikkokausiksi ovet auki eikä kukaan koske. Musta mies! No onhan se tietysti niinkin. Hei tyttö, mitä sä laitoit sinne takialle? Ja nyt ulos täältä! Ei, voi ei. Hei! Minä sä oot menossa? Hei, pysähdy! Voi ei, anteeksi, kauhea sotku. No eihän se nyt sun vikas ollut. Se tyttöhän sua tönäisi. Ai, että lemmenkohtoista, kun se tyttö karkuun nilkottikin. Se oli paska. Pöksy. Petu. 5 tonnia! No arvasiammat, jotain sillä oli, kun sillä tavalla juoksee. Tunnet sä sen? No sama, jonka mä ajoin viime viikolla ulos meidän kellarista. Oli siellä huumeita vetämässä. Vaikka Seppo väittikin, että oli mukaan ihan viaton tyttöraasu. Huumeita? Meidän kellarissa. Ja vielä ovi auki! Tietysti ihan varmaan, mutta että saattoi olla poliisiakin piilossa. Mistä noita tietää? Siis tommosissa. Panitkos muuten sinä auton askkoon? Herra jestas. Auki on. Joo, heippa. Tuo se on se omistamisen vaikeus. Aina huolia.